Munosta ja paljas perseen siltä. Pari katsoja, kyllä tää on vähän inflaatiohomma. Mitäpä tässä on kattomista? Mitä kattoo? Pari katsojaa, sitten tipahti kolme pois. Kiva, että kaksi jaksoa katsella, että tuskin nyt kovin aktiivisesti katselette, mutta varmaan jostakin ruudusta pyörii muun homman ohessa ja sitten kun alkaa näkymään actionia. Tästä pystyy koostamaan semmoisen pienen, kun nämä nyt tallentuu tuonne nettiin, nämä pystyy lataamaan kyllä. Jonkun semmoisen niin 10 minuutin pätkän, että vähän otoksia, että itikoiden huitominen ja niin. Joku auton katsastus ja tämmöinen niin lyhyt elokuva ja nyt on tavallaan semmoinen valmis live-tuotanto. Selvä, mä lähden saunaan. Pisti miten pisti. En välitä siitä. Kato, nyt joku kommentoi. Noi itikat näkyy hyvin taivasta vasten. Okei, kato, sieltä tuli ihan kommentti pitkästä aikaa. Täällä on todella paljon itikoita ja mitenkäs kuuluuko nämä itikan äänet, jos ollaan tässä vähän hiljempaa, niin nappaako mikrofoni ne? Kyllä ne tosiaan mukavasti katsotaan. Joo, aika hauska, että näkyy itikat tässä streamissä.
Selvä. Sitten niitä on muutama täällä. Ai saamari joka paikka. Reppu hokee, täällä on nää kaljat. Sauma.
hyvä löytö. Rookeri. Hyttyset taas tulee. Semmosta on. Nyt ne vasta innostuukin, kun on vähän hykeä pinnassa. Aika urakalla sitten tässä. Sitten kun on täysin alasti, niin tähän se vituttaa vielä. Saa yhdellä lyönnillä 5 tapettua kertaa. Aikamoinen ininä tässä kyllä käy. Tuosta jo pistää selästäkin jo toinen. Tää kyllä melkoista hommaa. Näitä on kyllä ihan uskomattoman paljon näitä on. Tää on ihan järjetöntä, miten paljon voi hyttysiä olla. No, nyt ne ainakin havaitsee, että täällä on hikinen kaveri. Tulkapa. Täällä on apajat nyt sitten tarjolla. Hirveä ininä kuuluu jatkuvasti. Yhden kädenläimäyksen kun lyö, niin 5 kuolee kerran. Siltä niitä riittää. Semmosta se on tää Suomen kesä. Nyt tuollakin pistää yksi. Tänne tuonne yksi. Tuolla on taas yksi. Voi vittu täällä. Täytyy kyllä varmaan lähteä tuonne saunaan takaisin. Siis tää on ihan järjetöntä. Eihän tää ole ihan uskomatonta, miten paljon voi olla hyttysiä olemassa. Nyt ne vasta innostuu tulemaan, kun on vähän enemmän paljasta ihoa. Voi hyvänen aika. Näitä on kyllä. Mä tässä kyllä kauan jaksa istua. Mä oon muutenkin niin laiha. Ei mene mun kaikki vereet pois, niin mä oon sen jälkeen ihan täysin kuivaa kaveria. Perkele tuokin pistää. Avaatko ovea vähän? No varoatko se itekin avata? Siinä on se hieno avaa. Tässä on tää mutteri, millä voi avata. Nämä hyttysten määrät on täällä sitä luokkaa, että täytyy sanoa, että mä en välttämättä kauaa täällä enää istu. Koko ajan johonkin pistä. Lähtee palleihin vielä tuohon. Onneksi ne on pyyhkeen alle vielä. Hyppääksä nyt tuonne järveen vai? En mä nyt mene vielä. Eikö nythän se vasta pitääkin mennä? No kun nyt, kato, kohta mennään jälkilöylyihin ja siinä välissä pitää olla uitu. Siis kyllähän nyt niinku kolme töydyt tuolla otan. Joo. Otatko välillä vähän hyttysiä tästä välillä? Välillä hyttysiä. Joo. Näitä nyt rupes riittääkin oikein hyvin tässä. Mulle tulee oikein, niinku, oikein kunnon tämmösiä parvia ja ininä käy niinku perkeleen. Joo. Ei tarvitse kerran läpäättää, niin on jo 5 tapetta. Kerralla. Ja silti tulee uusi. Ah, tää on kyllä yhtä huitomista. Kyllä tää ei ole kyllä enää oikein mukavaa. Saatana. Pistää koko ajan joka saatanan nurkasta. Yksi katsoja oli. Vain yksi. En mä tiedä. Oliko yksi? Oliko sitäkään? Hyttysten määrä on kyllä ihan usko. Hitto, kun täällä ei ole mitään pikkulintuja, mitkä söis näitä pois. Niin pitäisi varmaan laittaa. Mullahan on yksi siellä tuolla siellä bussin luona. Mutta siellä ei koskaan ollut varmaan ketään asukasta. Joo. Se on vähän semmonen. Nyt täytyy yöllä ottaa auki se luukku, missä on se grilli, että näkee se ampiaispesä. Kuka tahansa. Se pitää nyt avata, kato, ne ei ole aktiivisia yöllä. Niin nyt kun se avaa, niin se voi huomenna käydä tiputtaa sieltä. Mihin se on siis mennyt se on? Joo, siis siellä on semmoinen kotelo, missä on se grilli. No. Niin ne menee semmoisesta pienestä reiästä sinne sisään ja ne on tehnyt sinne pesään. Joo. No.
Niitä menee semmoisella tahdilla sinne, että siellä täytyy olla vähän suurempi se ampiaispesä. Tota, niin sen tiputtaminen voi olla vähän semmoinen homma, että sitten saman tien kyllä lähetäänkin siitä. Koska ne jää pörrää siihen ympäristöön sitten eikö aggressiivisina. Eikö se pysty jonkun narun niin kuin levittämään, se menee kauemmas? Periaatteessa, mutta kyllä se voi kepilläkin tiputtaa. Joo, en mä kestä näitä yttysiä enempää. Hei, mä raavituttaa niin monesta paikasta, että mä lähden saunaan takaisin palaamaan. Melko paljon hyttysiä täällä. Mutta tuota niin täällä jatketaan. Thank you.
Kysyin siltä ukolta siellä, kun oltiin, että onko tää se firman juttu, ja niin sanoi, joo. Protakon. Anna minä avaan sitten se on avaa tehdä. Ei se nyt niin tarkkaa. Hyvä, se on tarkka, että se tarvitsee niin vähän vääntää, eikä se ole kuulta. Mitä sitä tiedä? Kun sä väitit, että se on kuulta. Selvä valehtelu. Eihän me nyt ala näppäinen kohtamaan. En minäkään, mutta kyllähän sitä voi sen verran kokeilla, että on se kuulta. Saatana nopeesti vaan tänne.
kyllä se järjestys. Kaikenlaista harmaa. Tuommoinen järvessä uiminen tähän näin kylmällä ja vesillä, niin tähän niin, ihan täysin järjestys. On tää kyllä niin saatanan kylmää. Vähän liukka. Sinne pitää hypätä sillä nopeasti mennä polahtaa. Mitä tämmösen näin? Kato, ei susta ollut kunnon uimariksi sitten kuitenkaan. Sitten se tulee taas. Hyppää nyt sinne kunnolla sinne järveen. No niin, nyt siitä. Mä en halua liukastua. Ei siinä liukastu, anna mennä vaan. Se on tarpeeksi syvää siitä heti perässä. Okei, no kyllä tuokin hyväksytään. Pääkin oli veden alla. Okei, selvä. No niin. Nythän se lähtikin sieltä sitten. Eihän se olekaan niin kylmää vai? Joo, talviturkki lähtee. Kato vaan. Mulla se ei niin herkästi lähdekään. Mulla lähtee talvi Kreikka. Mut sekään hetki ei ole vielä koittanut. Ajattelin, miten hyvä fiilis tulee, kun heittää talvi Kreikan tuonne järveen. Ei tarvii turkkilaisten kanssa niin porkkia. Tämä teki hyvää. Katsotaan. Talvi turkki. Talvi Kreikka. Niin, niin. Talvi Kreikka. Mutta ensi tai seuraavalla viikolla. Rupeet tuolla. Tuommoista hommaa touhua. Se on liian kylmä. Olisiko se ollut siinä, jos jättäisikin tähän niin uintiin tämän saunan? Ei nää menisikin. Tänne tulee päällekin. Se kyllä kumma, kun nämä on jääkylmiä, nämä kylmäkallet, nämä pitää täällä nyt koko päivän kylmää. Se on jo hyvä, että pitää. Mitähän voi monta kertaa vasta illalla tarvita, kun he päivänä pääsee kylmää. Teinpä sen saadaan kuitenkin. Tästä vähän tarkkia päällekkeen on hyttyset niin pahasti. Päivitse, mutta tästähän tulee ihan roukerin fiilis. Nyt kun ei olisi näitä itikoita tässä, niin voisi silleen niin istuskella joku 5 minuuttia. Mm. Niin kuin ei pysty itikat hyökkäämään. Sen takia mä yritän pukea mahdollisimman nopeasti päälle, niin ei tule. Nyt kysyt niin pahasti. Käytän niitä videostriimi kameran kanssa niin katsomassa makkaroiden tilan, koska siitä saattaa taskulampi. Makkaroiden tilaa tällä taskulampulla. No niin, sitten. Yksi katsoja. 7 katsoja, kyllä se on kato. Porukka on ollut kateella hyttysiä täällä. Joo, hyttyskamera. No nää oli näin sun kengät täällä, nää heikolla. Joo. Joo, kyllä. No niin, käy vilkaisen. Lähtee makkara. Makkara tsekkaas. Vähän oli niinku nössö toi uimaimeno suoritus, mutta tarkistetaan makkaroiden tila. Eihän niitä voi tarkistaa.
No, katsotaan pöydässä sitten. Terry sauna. Very nice. Onko valmiita? No siinä on tommonen kansi päällä, ettei sitä sammu striipi, kun en oikein näe mitään. Siinä on tommonen kansi päällä, ettei siitä oikein mitään niinku nähdä. Selvä. No ne on sitten melko varmasti valmiita ne makkarat siihen. Kyköhän tuo, minnekään tuon kamera oikein tässä osoitti. Sinne sun kikkeliis tietenkin. En tiedä. Joo, ei tää sammunutkaan tää striimi tässä, mutta tota... Anyway. No. Eipä siellä väliä. Noin. Ai. Joku tämmönen ihme plimplom ääni tossa nyt kuulu. Mikäli ei nyt olikaan sitten. No niinku tässä olisi pikkusen vähemmän näitä pikkusia. Onko ne mennyt nukkumaan? Joo, selvästi on kyllä vähän. Se oli ihan karmeita inineet tossa aikaa. Heitä tuossa vielä niin viimeiset löylyt ja selvä. Pieni pese. Tuoreet kaupat ja selvä. Mennä tuon Pieksämäen junaa tuolla kuuluu tänne asti. Se vetää tuonne Pönttövuoren tunneliin. Sieltä sitten tuonne Metsolahden puolelta niin Pieksämäen suuntaan. Saattaa olla kyllä tavarajuna. Painavalta junalta kuulostaa kyllä. Saattaa, on varmaan tavarajuna. On niin kova kiskojen mete. Se aina kuuluu kesä siitä. Lokit vaan kirkuu, kun juna porkkii tuosta menemään. Kesäsauna tää. Tämä normaali vaihtuva lämmitteinen entinen savusauna on muutettu sitten. Tällaiset normaalit sauna. Korkkii ihan hyvin. Oh, vähän rauhoittunut nuo hyttyset näköjään ja niin pahasti tuossa ininä kuin aikaisemmin.
niistäkin näköjään tulee tänne. Mitä tiesi? Positiivisia juttuja suomalaisuudessa, niin kuin sauna ja
Mä kuulun jo sinne kerhoon. Tossa on vielä pari. Noin. Piste taas. Arvon katselijat, sauna on saatu valmiiksi. Nyt siirrymme makkarasyöntiin. Täällä on enemmän tämmöistä äänitehoste striimiä varmastikin, mutta nyt tulee tämmöistä vähän dynaamisempaa hommaa. Nopea sirkkaus. Kaikki mukana. Saputaanko valon tästä? Tässä riittävästi. Ei oo. Laitetaanpas kameraa. Ja saatte valoa. Niin. Tää nyt ei hirveen kauas kanna, mutta...
nothing to see. Näin se on. 1:30 kelloja. Kyllä täällä pystyis Jyväskylän sanomaa lukemaan. Uskottava mies. Perseestä tää on. Laitapa se on viikki. Tulee hyvä. Mistä se vedetään tästä? Joo. Laita kuusaskiin röökiäkin tuolta. Mistä sä valot saada? Tästä. Tästä saa yhden, tästä toisen. Se kuvaa solon pois päältä. Sitten täällä on tällaset spotit vielä. Tässä mennään nyt täysin aurinkoenergiaan. Tää on niinku tällainen juttu. Vähän niinku uusi juttu. Tai se ei oo uusi kaupu. Onpa juttu kuitenkin. Hetkinen, mites tällä sitten lataamaan? Tää laitetaan tuohon roikkumaan. Sitten löytyy täältä. No, missä on lataus? Tästä löytyy hyvää vaihto. Terveydeksi. Löytyy kiinni. No nyt. Nyt lataa. Oho. Ai lataa. Ei sitä saa siihen mihinkään. Tähän saa. Aha, siihen saa, joo. Noin ikään sitten vaan kameran. Homma on siinä. Sitten ruvetaan katsoa, mitä nämä makkarat näyttää täällä. Ensi vaikutama ihan ok. Tässä. Joo, ei tää ei kylmennä ollenkaan tää jääkaan. Tää pilaa varmaan tää ruuhi. Onko näin? Joo, ei tässä tapahdu yhtään. Kylmentäät olut. Miksi tää toimii? Se kyllä pörisi. Eikö se sähköllä toimi? Toimii. Saa se sähkö, kun valokin palaa. Mutta ei se vorki. Joo. No kai, nyt kestetään siellä sitten.
tai eihän ne kestä siellä. Reuomiseen kestää varmasti. Niin. Se liha voi laittaa. Mä laitan sen lihan tuonne kylmäkauppaan. Tuolla on, niin kuin, on kylmempi paikka. Tää. Joo. Ai se iso jöötin liha. Niin. Onpas sekin nyt päässyt menemään rikki. Viime jää. Ajonut kesken taulun. Tää kyllä vähän persistä. Tänään pitäis pöristä nyt ihan täyttämään. Niin vitut ei yhtään mitään. Katsotaan sitä päällä. No kyllä se lämminkin ollut, että pitää menee. Ei vaan, onko sulla poispäätä niin kuin se inverteri, mitä tarvitaan? Ei se ole siinä käytössä. Siihen tulee verkkovirta ja se ei toimi. Joo. Se on ihan selvä. Se ei toimi, niin se ei toimi. On jotenkin hankala vaan uskoa sitä. Miltähän menee? Siinä täytyy ostaa uusi jääkaappi. Tämä tuo kirpputoreita. Onko toikin kirpputoreita homma? Varmaan on joku semmoinen. Kesänä, onko näistä joutuu vaan niinku sopeutumaan sitten? On välillä vähän vittumaan. On se välillä joo. Vapauden hinta ei ikinä ilmanen. En mä tätä saa. Tää jää kyllä vaihtamaan. Niin.
Me tästä ruuasta on niinku huolissaan, mutta niinku se pystyykö juomaan lämmintä kaljaa, mutta kyllä sitä pystyy näkemään. Lämmin kalja on varsin hyvä. Tästä hommasta tuu kyllä yhtään mitään. Mä en ymmärrä, miten tää on näin vittumainen. Tää on ihan perinteistä. Tällaista voi olla olemassa. Mistä nämä kaikki itikat on tullut tänne bussin sisälle? Ei täällä mitään. No siis ihan helvetisti itikoita täällä. Tästä mä en tätä hommaa kyllä rupea tekemään. Ei tästä tule mitään. Selvä. Sitten laitetaan tää. Vähän eri tavalla, kun se olisi tarkoitettu. Kuolleita kärpäsiäkin perkeleesti. Laitetaan se vaan vähän niin kuin tälle valeeseen. Kuusi askia röökiäkin löytyi tuolta. Voi jostain varastossa. Että on vähän enemmän kuin tarvitaan. Tämä valurauta on tämä panna. Se melkein voisi pikkusen öljyä niin lorauttaa pohjalle. Pakkaat paistuu vielä paremmin. En mä pääs syödä kuin yhdessä satkoon. Se vessa on tuolla. Ja siitä on näköjään kaatunut kans puuni. Se riuku on revennyt irti tuolta. Tuossa oli kaksi puuta ja toinen on kaatunut. Se riuku on irronnut siitä, niin ei kunnon riuku paskaakaan. Se on niinku kyykkypaska hommia sitten. Joo. Mut toi on kyllä ihan hyvä semmonen paskakivi, että tosta. Tuossa on hyvä kyykiskellä sitten. Mutta vaan ottaa vessapaperin mukaan. Eikä astu paskaan. Ei, kun se voi kyykistellä silleen, että se menee tuonne kiven taakse. Ei tarvi astua siihen itse. Tässä voi laittaa Ärnetin päälle. Täyttä päätä. Joo, se on niin kuin 10 vajaa 2, että, mutta tämä valoisuus niin jotenkin tässä niin kuin tajutta myöhässä. Mm. En mä tiedä, pitääkö se joku kuso vielä 99 käydä huutamassa vai? No, se kokeilla hetkellä asuttaa. Niin, vai pitääkö mennä suosilla nukkumaan? Missä vessapaperi tuli? Onko se vielä siellä autossa? En tiedä. Oletko käyttänyt?
En ole käyttänyt yhtään. Se on autossa. Joo. Nyt tuolla voi olla yksi hullu. Kaikenlaista harvoin. Tämä tekee sieltä autosta sitten hakee. Joo. Mä arvelinkin, että niin. Tässä saattaa käydä. Täällä ei olisi talouspaperia. Se on hätää tarvittua. Ei ole edes sitä. Eipä oo soittanut, mitä on katsottu. Se auto auki. Joo. Se on sitä paperia. Kyllä sä voit sieltä käydä hakemassa, jos haluat. Sinä en osta. Ei se nyt ihan saman tien suosissa. Se on vähän kuin se mulle vaan tulee. Oh, nyt toi, nyt sieltä kuuluu tuommoista hurinaa. Sitä ei kuulunut äsken, mutta kyllä se on niin hurina kuin aikaisemmin. Sen voi niinku... En mä oikein tiedä. Saanko se paperi niinku valmiiksi vai? Sulle se ovietti sinne itikoit sinne autolle sinne lukkuun. Siellä katsoi just heijasta. Kato, kuusi ihmistä. Terve vaan. Tervetuloa pöytään. Pannaan teille tähän ihan tuosta pöytää päästä. Niin. Tää nyt porisi siellä sen pari tuntia. Niin. Tää on vähän kuin tämmösiä niinku höyrystettyjä makkaroita. Ihan tota ok, eikä tiedä kääntämisen tarvetta ollut tai jossain tämmössä makkaraliemessä, niin porissu sitten. Että näin. Askeettista, mutta ihan maistuvaa. Ja siinä mitään. Täällä ollaan tosiaan tässä tän bussissa. Ja tuota niin, teen hetki, valuu päälle, niin täällä on maailman iso ratti. Tämmöistä kun pyörittelee, niin siinähän jo alkaa olkapäät rutisemaan. Tää on nyt ollut Heikillä ollut tämmöisessä asumiskäytössä, mutta esitellään se sitten päivävalossa, mutta tää on aika tämmönen iso bussi kuitenkin, että tässä on tää ohjaamopuoli täällä edessä. Ja sitten niin siitä kääntyy tämä ravintolaosuus. Siitä edistetään sitten tähän, niin tässä on keittiö.
jääkaappi. Jotain metelitä olevinaan pitää vaihtaa. Anna täysille täydet. Nyt se on täysille. Onko se mitään tuosta turbonappia? Joku tämmönen super defrost. Me näyttää olevan, mutta tää on niin jääkaappi, joka ei kylmennä. Valitettavasti. Sitten tuota, niin täällä löytyy sitten double bunk bed. Täällä on sitten Rita ja Heikki normaalisti tuolla takana. Ja sitten täällä on näköjään lisää rattia, tämmönen meikkilaukku, joka on lehmä kuvioitu. Ja sitten niin suihkunurkkaus. Ja kattoluukko. Meikäläinen. Sitten näin. Laitetaan tässä pois tää kirkas valo. Vaihdetaan kuvakulmaa ja jatketaan sitten tätä ruokailutoiminnan kuvaamista. Se 99 jämät tässä. Kyllä se niin on, että tämmöinen makkara maistuu kyllä vähän paremmalle. Sitä on niin kuin sillä tavalla pikkuhiljaa valmisteltu. Pari tuntia mielellä lämmöllä, niin maku on kyllä parempi. Kellään mitään kommentoitavaa, mitään kyseltävää. Tää nyt on tää reissu on mennyt aika lailla näiden videostriimien ehdoilla, vaikka tässä nyt on sillä yleisön määrällä ei ole niinkään merkitystä. Laadullakaan ei ole merkitystä. Oikeastaan millään ei ole mitään merkitystä. Tää vaikka siitä liikkeelle. Itikoilla on jonkin verran merkitystä. Tässä on ihan hyvä näköyhteys tähän Android-kännykkää, että tässä vaan jaksaa jauhaa. Jos on riittävän pimeätä kuvattavaa, niin tämä kuormittaa prosessorin vähän vähemmän, niin tämä jaksaa, tämä on nyt puolitoista tuntia jaksanut taas jauhaa. Lisävirta lähteestä. Jään odottamaan kommenttia. Voisi vähän syödä varastoon tässä, koska nämä ruokatarvikkeet on vähän kyseenalaisessa kunnossa huomenna. Ainakin ne pitää kypsintää hyvin ja maku saattaa olla. Koitan vielä yhden ruisleivän tässä, jos sallit. Selvä. Kävitkö paskalla, kun niin pitkään? Kyllä. Noniin. Ihan kunnon kivi paskat tuli. Onneksi olkoon. Pesitkö kädetkin ihan? En pessy.
Kato, mutta ei niitä tarvii pestä, kun se on luonnon tavara. No, me ollaan kätelty jo siinä mielessä. Joo. me ollaan tämmösiä pahan päivän tuttuja, ei tässä ole mitään enää. Joo. Joo, ei se meni ihan ruukin. Toi tukus kivi. Ihanko siihen eskortin tuulilasiin niin kävi? En mä ihan siihen. Kyllä mä siitä vähän sivuun loikkasin. Tässä yritin jutella tuon striimin kanssa, mutta eipä sieltä oikein vastauksia tullut. Mm-hmm. Joo. Ihan hyvä niin. Mulla on tyyny vielä jossain vähän hukas. En mä täällä jaksa lähteä mikään ysi. Ota vaan. En mä mennä. Siirryn tähän leipäpuoleen jo. Pari makkaraa on ihan semmoinen ylpyli. Mm-hmm. Nyt tässä jostain vielä tyyny löytää perkeleen. Kokeillaan sitä harmia. Nyt kun sä löysit sen koko vartalon kondomi. Ei tää oo se. Tää on vaan ihan melkein peitto, kun niitä hytti siellä. Jaloo. Se saa sen nyt käyttöön. Täällä on tyynykin. Täällä on kaksi tyynyä. Ja peitto vielä päällä. Nyt se juurrohtaa. Antaako sun äiti sulle liinavaatteet mukaan, jos sä puhut, jos sinne puuttuu? Ne on mun liinavaatteet. Mä annan ne viime kesänä sinne, että saa pestä. Ne on hyvä sanomista, mutta ei sille voi mitään. Minä olen sanonut. Sitten saa peiton päälle, kun on niin kylmää. Tänään tulee tonni pakkasta 200 metriä lunta. Tänään on tulossa kylmä yö, että taitaa laskea alle 25 kuitenkin. Joo. Kyllä peitto pitää olla. Ritikoinen määrä per... Joo, niin, mutta ei ne tule peiton alle. Niin mun mielestä niin kuin, tai siis semmoinen 20-25 itikkaa per niin kuin kuutio. Se on varmaan se pitoisuus. Tuolla asuntopaurassa. No, siellä on 99 päällä, mutta ei siellä kukaan mitään vorki. Ei siellä nyt. Se voi olla, että yöllä on vähän hiljaisen. Eurooppa on tämä, mitä myötä kuuntelin, tämä veti sille ihan niin melko. Tässä mitään. Saata pari kertaa kutsua, mutta ei tässä mikään semmoinen niin puheen ripuli päällä. Joo, sä voit laittaa sen kiinni sinne. Laita se linukkakin siitä kiinni. Mielellään kyllä pitäisi sen päällä. Ei kyllä se yöksi saa laittaa kiinni, okay. Jos menee nukkumaan. Aamulla sitten, ei se ole kuin 5 minuuttia, niin sillä voi joku kiinni. Turhaa se sinne jauhaa sitten turhaa ja pitää meteliäkin. Se on ollut sitten ihan tämmöistä vaan niin kuin tarun tarinaa, että linukka aina päällä. Sä todellisuus se sammuttaa. Ei, kyllä mä sen sammuttaa kotona. No. Silloin kun mulla oli sitä käynnistysvikaa siinä, se oli se poveri, kun oli menossa siinäkin.
sehän niinku vähän jännitti, että silleen niinku se aina poltti sulakkeet ja sit vaan naps sulakkeet kaappi uudestaan ja sit se vaan yhtäkkiä se niinku saattoi lähteä niin käynnys kerta 15. En uskottanut sammuttaa sen jälkeen, se on aina jauho silleen. Ai jaa, kato vaan niin, joo. Jostakin niinku oli monesti etäpäivä saattoi olla perjantai, niin torstai niinku illasta johonkin sitten niinku maanantaa aamuun. Niin oli kun non-stoppina jauhamassa siellä se flekki. Joo. Kyllä mä haluan sen sammuttaa. Jos on mennyt niin 12 tuntia on tai jotain muuta, niin kun nytkin tulee varmaan se kausi. Syytä ottaa pois päälle. Se johon se. Ainahan sen saa aamulla uudestaan päälle. Tarvittaessa. Eikä tässä ole tämä workkimishalukaan niin mahdotonta enää, että huvittaisi sinne heti ensimmäisenä niin 2 sekuntia, kun avaa radio, niin jo lähtee huutamaan. No yllättävän innokkaita nuo Kallet ja Affet ja tuommoista workkia. Nehän on tehnyt sitä vuosikymmentä. Joo, ajan. kyllä joo. Et joo. Niillä on tosiaan, että ne rakastaa sitä omaa ääntä. Joo. Omia mielipiteitä joo. Ja niiden oikeassa on. Joo, nimenomaan. Se pitää niin sitä tietoa, mitä sieltä syvältä aivoista, syövereistä niin kuin, tulee sitten. Pitää olla todella narsisti, että jaksaa olla niin kuin se vuosikymmeniä. Niin kuin aina äänessä. Joo. Mutta toisaalta sitten antaa olla vaan, ei sitä kukaan rajoita. Niin. Antaa olla vaan. Useimmiten se on semmoista harmitonta, mutta sieltä vaan rivien välissä sitten huomaa semmoista niin kuin, vähän semmoista niin kuin. Minä tiedän paremmin kuin kukaan muu tyyliin. Niin ja sellaista, että jotenkin ei niin kuin vaan nähdä sitten niin kuin, niin sitä vastaavan tilanne, että ei niinku haluta kanssa elää, vaan on ne omat jotenkin jutut, missä vaan niinku pysytään. Joo. Tämä niinku se rollikin, niin mä en intoonut siitä sanomaan, että jotenkin niinku puolustamaan. Se on saatana niinku invaliidi sille, että joku yksi käsi toimii. Ja sillä tavalla siellä vaihtelee. Niinku, rollaattorin kanssa. Niin, rollaattorin kanssa ja entinen joku tämmöinen niinku mestarimies ja niinku sillä tavalla. Niin. Ei se saa mitään niinku, siis. No ei mulla ole mitään semmoista huonoa sanottavaa hänestä. Joo, ei. Siis sehän on niin kuin aina asia, kun hän tulee ääneen. Niin, ja sillä tavalla, ja niin kuin, se nyt pitäisi se asema vaan käydä korjaavassa, että edelleenkin jotenkin sillä tavalla niin kuin, on suuri kunnioitus niin kuin NS-vanhempia ihmisiä kohtaan. Ainakin, jos ne on asiallisia. Jos ne on omia sukulaisia. Niin. siinä tilanteessa, niin siinä mielessä, niin että siellä nostaisi nyt johonkin parempaa paikkaa se antenni siellä, jos se siellä viimeisellä päivällä vielä vähän juttelee. Niin. Mut ei ole semmoista kannustusta. Tää että kyllä pöröttää nyt tää. Joo, mutta se pörötti aikaisemminkin. Ei, mutta täällä on taustalla ihan jäisiä kuule. Onko? Oho. Onko? Tää nyt lämmitti. Kyllä tää lähti. Annapa sieltä yksi jäinen sitten, jos mahdollista samalla. Siis ei mitään jäistä ole. Siis jos on kylmää. Ei ole kylmää vielä, mutta siis takalevy on ihan täysin, okay. Niin täällä on jäähiluja. No eikö se pitäisi kyllä sen lämpötilan sitten sinne, niin onko se yhtään viileämpi siellä takana? Täällä on hyttynenkin täällä. No joo, onko se yhtään viileämpi siellä takana? Siellä takana on viileämpi, tämä hyttynen on imennyt verta. Annatko pikkusen sellaista kylmää kaljaa sieltä? Täällä ole kylmää kaljaa. Se ei ole vielä kerennyt kylmentyä. Se on vasta lähtenyt päälle koko vasta. Joo. Mutta on se, siinä on semmoista pientä viileyttä jo. Joo, mutta ei ihan niinku sellaista, mitä jääkaapissa pitää olla, kun tää on täysillä jopa. Ei mut kokeiles tätä. Tää on siellä takahylly. No sieltä takahyllytä mä pyysinkin eikä mitään niinku. Niin, mutta en mä anna mun kaljoja sieltä. Sä joudut ottaa omia sterkiä. No totta kai. Niin. Siis. Ja sun kaljat on siinä etualalla. No eikö sulla ale, siis alekokka maistuu paremmalta kuin sun kaljaa. No niin, siinähän maistelet saatat. Ehkä on maailman jääräpäitä. Vittu, niin onkin. Millä pysäkyllä sä oikein jäät pois saatat? En mä ole ihan varma. En ole vielä päättänyt. En sen usko kyllä. Katsotaan mihin tällä lipulla pääsee. Mulle ei kyllä matkalippua ollenkaan. Näin on. Tämä on mun mielestä jo liiankin kylmä.
Kyllä se lähti vorkkimaan näköjään. Hyvä, hyvä, että toi. Mä käänsin sen täysin. Niin, niin, se varmaan auttoi siihen. Jotain teki tehdä senkin. Kun ei ne olisi oikein tiedä. Mutta ei pääse, kun tuossa tuli luottamus. Jos siellä oli jäätä sisällä, on siellä kylmyyttäkin. Se on se kompressori, oli vaan jumissa. Vaikea sanoa, mikä siinä oli, mutta mä oon sitä mieltä, että sitä pitää ottaa vähän takapakkiin. Sitä tarvit täysin rahuutta. Aika hiljainenkin vielä. No pitikin sanoa siinä. Modernin jääkaappi. Ja tuolla kun se vähän niin no joo, no kohtuus siinä sitten. Vai onko se jäänyt auki sitten se jääkaappi, jotain tuommoista, ei sitä niinku. Ei, mutta kato, siellä on ne semmoset kaasut, mitä siellä on. Jos ne lähtee sieltä pois, niin silloin se niin mitään. Jotain semmosia näkyy, mitä näkyy. Kuitenkin, jos ne lähtee sieltä vittuun, niin sen jälkeen se ei toimi. Onko se tullut takaisin sitten? Ei, mutta se ne on ollutkin siellä, se ei vaan, jotenkin se kompura ei varmaan lähtenyt workkiin ensin lähtenyt. Sitten kaasu on lisää saamassa. Kun ei se ole sieltä poistunutkaan, se kompura vaan ei lähtenyt workkiin. Niin. Ilmeisesti näin siinä on käynyt. On se tulee horissa kyllä ennen, mutta mitä jos se on semmoinen, että nyt se ei jaksakaan viilettää, jos se on niinku säädetty taas puolitoholle. Onko tämä kylmä vai viileä vai? No. Tämä on kyllä varmasti ihan. No se on erinomainen, mutta nyt se on se, nyt se laitos seinä on täynnä ihan jäähilettä siellä se takaseinä. Siis kyllä se niinku. Ei, mutta mullahan sitä kaljaa siellä ihan niinku etuseinässä takaseinälle, että onko se vaan se ali mikä siellä, että onko se joku semmoinen, että se kiertää huonosti. Elä nyt rupee teorioimaan tuosta asiasta. Se ei ole vasta lähtenyt kunnolla päälle. Se tulee kyllä mitä itse sieltä huomenna tarvista. Siellä on kaikki kaljat kylmiä ja huomenna ei pääse ryyppäämään. Pitää itse täältä tarkistaa ihan täältä. Taikka huomen tänään sinne, siis oikeastaan. Että sen sinne malttanut kättäskään laittaa. En mä ruvennut kättä niistä ruveta. En mä ruvennut sieltä ronkkimaan muuta kuin sen välttämättömimmän tarpeellisen. Eli ohrapiirtely. Ja se oli kylmä. Joo, kyllä se on kyllä oikein mukavan kylmä, kyllä. Selvä. Kyllä se varmaan leviää sitten. Se voi olla vaan hitaasti. Onko homma? Sanoin nämä ruuat sitten tänne yläkertaan. Mä oon semmoinen lähelle vaan takariviä kaikkea. Tännekin on päässyt joku hytty. Pitää laitella uudestaan. Elää nyt rupee vaihtelee niitä paikkoja ja mun kaljoja sieltä kylmästä ottamaan pois. Ei tätä omaa järjestelyä. Mitä panikkaa? Nää pitää olla tuossa takarivissa vissiin kiinni. Kyllä se siitä mukavasti leviää se kylmyys, kun et pidä sitä ovea siellä tuntitolkulla auki, niin kuin nyt, perkele. Vittu mitä on. Sä oot niin saatana hidas joka asiassa, että mua ihmetyttää se, että sua saa aina joutuu odottaa joka paikkaan. Kuuntelehän miten nopeasti näitä tässä niin. Ja kuinka nopeasti. Nyt on varti ollut jo jääkaappi ovi auki, niin ei se ihme, jos jääkaappi hajoo, kun siellä ovea pitää auki tuossa. Saatanamoisella. Ei vittu mitä touhua sun kanssa se on kyllä välillä. Mä en kyllä tosissaan aina ymmärrä tota sun hommasta. No sehän riittää, että minä ymmärrän. Niin kato, ei se mulle riitä. No niin. Haluaisin, mä ajattelin, että kun tota. Nörri pitää tollaista touhua niin kuin vierestä seurata, niin kyllä se välillä vähän vituttaa. Haluaisin mä ihmettelin, että nörinää aina kuuluu semmoista niinku yllättävää äänenkorotusta, mutta se on kiva, se että kone niinku yskii, että ei sitä pidä ottaa henkilökohtaisesti, että se vaan tulee sieltä sillä tavalla. Ja kyllä mä sen tiedän, että et sä tollasissa asioissa itseis pysty enää millään tavalla muuttamaan. Sä oot vaan tollanen, joka niinku tarvii sen ne ajat ja aina ihan saatanasti joutuu sua odottaa joka paikkaan. Ei pidähän kaupassa täällä olla. No tänään oli kyllä kauppareissu, täytyy myöntää. Se meni kyllä yllättävän positiivisesti. Mä ihmettelinkin, miten nopeasti sun kanssa pääsee kauppaan. No mun piti säästää tuon striimin akkua, että johtui. Okei, joo, eli syy löytyikin tälleen jälkikäteen sitten, selvä. Tulikin siinä sitten se syy. No. Joo, kyllä se ruokakaupassa
käynti, se on... Joskus kun mä oon sun kanssa käynyt jossain missä Sipoossa, voi vittu miten kauan siellä menee, kun sä joka saatana hintalappu katot siellä, että mitä sitä ostaa. Joo, mutta oon mä kertonut sitä teoriaa, että se on sitä kilohintavertailua. Ruokalista suunnittelua, että kaikki tapahtuu tavallaan, että ei se ole vaan semmoista niinku hoopoilua, vaan mulla niinku pyörii miljoonaa siellä päässä samaan aikaan. Ei se, ei se ole semmoista ja onhan niinku... toi striimikin vähän sellainen, joka aikaa vie. Tossa. Varmaan sä olit sitä nyt säätämässä tuossa, kun sauna oltiin lähdössä ja mä olin tuolla jo pitkällä menossa, kun sua ei vieläkään kuulu mistään. Sä olit vaan siellä autolla kökkimässä jotakin. Varmaan sitä striimiä jotenkin värkkäämässä ja systeemoimassa ja jotakin touhuun. Niin mä vaan, että ei hyvänä aika, että etkö sä nyt tule sieltä perkele pikkuhiljaa. Niin ei jätkää kuulu vaan siellä, se siinä autolla kökkii vaan jotakin. Sä oot tommonen aina valmis, että sä, niinku, sä vaan niinku, lähdet kävelemään ja mulla on niinku isot pakkaukset, säätämiset, latureita ja virtalähteitä. On mullakin latureita ja virtalähteitä ja kaikkea muutakin semmoista paskaa, mutta niin. Mut mä niinku tökkään ne seinään ja laitan puhelimen lataukseen ja lähden sitten kävelemään. En mä jää sitä niinku, sen pidempään ihmettelemään niin kuin sä. Kyllä se niinku... Melko tehokkaasti se aika käytetään, mutta nämä ruokakauppahommat, niin siitä on saanut kyllä kuulla ihan niin kuin entiseltä avunvaimolta, että se on semmoista vähän niin kuin ylihidasta hommaa, semmoista niin kuin ihan... Ei tänään meni kyllä aika hyvin. Joo, ei tänään siis oli... uskomattoman hyvin, mutta se oli varmaan jostain, sillä oli joku taustasyy, niin kuin sä nyt yritit kertoa, että se oli se, että... No mulla oli semmoinen selkeä käsitys, mitä mä menen ostamaan, niin kuin ruisleipää, juustoa, levitettä, niin ja sitten se toinen juttu, että mahdollisimman halvalla päästään sieltä, niin silloin ei jäädä katselemaan kovin pitkäksi aikaa, mitäs kaikkea täällä nyt muutakin olisi vielä. Joo, eikä vaan, että se oli niin kuin semmoinen sillä lailla kuitenkin, että mun ihan... Joku raavit. Nämä hyttysen puremat. Perkele, kyllä tämä on siis ihan uskomatonta, miten siellä oli niitä hyttysiä. Onneksi täällä ei ole ihan niin paljon. Joo, nyt tämä on ihan täysin hyttys. Sulla on ihan mukavat tämmöiset unimeiningit kyllä täällä sitten, mutta eikä se varmaan tuollakin, niin tuskin nyt sinne tyhjään niin kuin vaunuun menee kyttäämään. Ei ne niin kuin, siellä niin kuin hillu vaan. En usko, mutta sitten kun meet sinne, niin sit pitää vetää kaikki kiinni melko varmaan. Menee ihan vetämällä, että ei tarvitse mitään vipsata. Joo. On siinä semmoiset joka neljä semmoista klipsiä, jolla se saa lukittua, joo, mutta kyllä tiukasti. Se pysyy kiinni niin kuin semmoisenaankin. No, muuten se on tiivis vissi, ettei siinä joo, mitään. Joo, kyllä. Ei tule hyttyset sieltä läpi. Joo, ei se niin kuin. Mutta niin siinä on vissi ovessa taitaa olla jotain, kun ove laita kiinni, siinä on joku semmoinen, mutta sielläkin on myös verkko, että en mä tiedä tuleeko sieltä hyttyset läpi. Joo, kyllä ne. Jostain ne löytää tiensä kyllä. Tämähän siis ilmeisesti on ollut hiiri. Niinkö? Ja mä en ymmärrä, miten hiiri on voinut päästä. Missä olet päätellyt, että hiiri on ollut? Meillä oli yhtenä ensimmäisen talven jälkeen, kun tämä oli seissyt tässä, niin tuolla kaapissa oli, otettiin noita, niin siellä oli, oliko se peitto vai mikä oli, niin joku jyrsiä oli purru perkele. Muovipussin läpi itsensä sinne ja se oli ihan säpäleinä silleen, että sillä oli joku leikki. Niin sen täytyy olla melko varmaan hiiri. Mutta miten hiiri on voinut päästä tänne, niin sitä mä ihmettelen. Miten se voi akselistoja myöten kiivetä tänne ja jostain reiästä päästä vielä tuonne kaappeihin. Mutta tämä nakertaa läpi. Niin mutta ei missään mitään reikää näkynyt, eikä ollutkaan, eikä löytynytkään, eikä ja miten, että miten se oli. Se oli vähän semmoinen mysteeri, miten siellä oli, mutta se oli vaan yhtenä, vaan sen jälkeen ei ole ollut mitään sellaista. Joo. Ihmetyttää vähän, miten se on ollut tässä. Murahesiin meillä on täällä ollut ja nyt on se ampiaispesä, niin se pitäisi aukastakin se luukku tässä nyt, kun on yö, niin ei liiku. Joo. Niin se luukku auki, sitten pääsee näkemään, millainen pesä siellä on. Se voi olla aika suuri, kun näytti siltä sen liikenne. Se pitäisi avata tässä nyt vielä yöllä. Ja kyllä tässä niin kuin silleen vieraita on. Käärme tuossa, mutta se ei tule sisälle se tuossa pihalla. Ei se viime vuonna. Siitä vaunulta, kun tulin siitä
porkkimasta, niin tuli ulos kuselle tai jotain, niin siitä lähti vetää jalkojen juuresta. Musta pyykärmi. Mähän niitä pentuna joskus tapoin täällä. Ja sitten, Siilithän taitaa kärmeitä syödä. Mä en tiedä. Voisi siinä on semmoinen, että siilit pitää olla kärmeitä. Mä en siiliä kyllä tietääkseni ole ollut. Kuitenkin. Mähän katon nyljin niitä. Ja... Kärmeenahto niin. Puut sitten tehty. Ei mä puutseen tehnyt, mutta lopon sarvin laitoin ja auton kojelautaan, sit kun oli, sai ajokortin. Auton kojelautaan laitoin, juntasin semmosen käärmeenahan. Hyvän näköinen oli. Se kuivi siihen, niin se oli ihan... Ja sitten silti vielä semmonen, niinku liukkaan tuntunen, kun sormi. Mä en oo kärmet ikinä pitänyt kädessä. Ja niin me sitten, kato kun täällä ravustetaan aina kans tossa järvessä. Niin no sitten sä kerroit, että joo. Myytte niitä jotain. Niin, siis me joo, myytiin myöhemmin, mutta me laitettiin rapumertaan käämeen nahkaa. Siis lihaa. Niitä tuli ihan hullu lailla. Niin. Okay. Ravut tykkäs käärmeen siitä jotenkin se. Joo. Varmaan me haisto sen, niin niitä tuli sinne, niitä ihan mahdottoman paljon saatiin. Jos kato, normaalisti laitetaan joku kalaan pää sinne tai joku semmoinen kala niin kuin syötiksi, niin laitettiin sitä käärmeen nahkaa sinne, niin johan tuli rapuja. No varmaan semmoista harvinaista herkkua. Että se ilmeisesti silleen erikoista ja niitä tuli sitten ja me myytiin sitten niitä torille. Vai jokin ravintola muistaakseni. Niin käärmeenlihaa rapuja. Ei kun niitä rapuja. Joo. Elävinä myytiin. Joo. Nehän keitetäänkin elävinä. Joo. Kyllä me joskus tehtiin itsekin rapukekkereitä. Niin sinne vaan isoon kattilaan elävänä ravut sinne. Joo. Ne muuttu punaisiksi sitten ja loppui se liike. Niin joo. Kehua veteen. Joo, nehän muuttaa väriään kyllä. Joo. Semmoista hommaa. Sitten oli pitkään, tuli rapuruto tuohon järveen. Nyt niitä kuulemma taas tulee. Miksi on joku tämmönen, joku rapulajike, joka valtaa? Sillä tavalla joku tämmönen, joka valtaa niin kuin rapu. Niin kuin, että joku tämmönen hyvä rapulajike Suomessa on niin uhassa niin kuin mennä sukupuuttuun. Joku tämmönen niin kuin dominoiva rapu. En mä tiedä. Puhun niin kuin rapurutosta. Ja... Eikö se joku semmoinen rapulajike, joka leviää, se on istutettu joskus ja sitten on niistä kala jostakin rapualtaista lähtenyt leviämään. Sitten että se on vaan on geenimuunneltu, mutta jotenkin niin kuin vaan pärjää paljon paremmin, lisääntyy enemmän, on vahvempi. En tiedä, en ole kuullut tuosta omaa koskaan. Alkuperäistä rapukantaa, jostain dokumentista. Joo. On tuollaisen. Se homma kuuluu, vaikka nyt niin kuin ravuista. Sitten rapujuhlissa olin kerran, niin sitten tosi usein oli niin kuin skool. Minä otin aina niin kuin snapsin sitten niin kuin huikalla. Huomasin, että ihmiset ottaa niin kuin pikku niin kuin siemauksen. Eikä vedetä sillä tavalla niin kuin kotimaan kautta. Niin se oli firma, missä olin töissä. Niin se on lomaosakin homma, niin mulla sitten, kun en sitä niin kuin rapuja osannut syödä ollenkaan. Ja sitten mitä lapsia ei ole liikaa. Mulla lennähti semmoinen ravun pyrstö niin sen toimitusjohtajan lautaselle, kun se istui silleen niin pikkusen etuoikealla. Ja se on semmoinen jännä semmoinen efekti, kun se kolahti siihen ja kaikki ihan kattuivat silleen. Mitä mä oikein touhuu? Yritin niin kuin jolla haarukalla veitsellä tai jollain, niin yritin niin kuin irrottaa sitä lihaa siellä. Niin kuin kops, se kolahti siellä lautaselle. Kaikki kattuivat heti, mikä tämä kaveri tässä on. Mä olin Saksassa kato aikoinaan, niin siellä oli sitten filmon pikkujoulut ja sitten mä olin järkännyt sinne kunnon kurme ateria, kaikkea siellä oli, kaikkea vähän niin kuin upea tyyli. Vauhkonen oli tää kaveri, vähän semmoinen hämäräperäinen myyntialayrittäjä. Niin siellä oli kans sitten näitä rapuja ja kukaan niihin koskenut ollenkaan. Ja mä otin niitä sitten lautaselle ja rupesin tottuneesti niitä repimään auki ja
se liha sieltä ulos ja mistä saksistaan saa pienet lihapalat kans kanssa ja niin kuin tottuneesti sormilla vaan tälle. Joku huomasi, katto, ne rupes tuijottaa, miten noita oikein syödään. Missä tilanteessa? Siis Saksassa. Joo, jossa ravintolassa. Meillä oli joku varattu semmonen, mikäli ei, jalkapallohallinta, jonkun semmosen niin kuin sellainen tila, mikä oli sitten järjestetty nämä ruuat. Joo. Ja sitten siellä niitä rapuja. Ja mä vetelin niitä ihan tottuneesti niin kuin vanhasta muistista auki ja vetelin naamariin sitten. Ja ne katteli ne. Ei ne, kukaan niistä ymmärtänyt, kuinka noita syödään. Joo. Yhtään kukaan oli se niistä. Niinku, oli se silloin niin kuin tällä niin kuin kuorma-autoalalla. Joo, kyllä. Se oli sen, sen firman niin kuin sanottu tärkeä, mistä mä olin puolustuvuotta hommissa ammattilaisena. Se jätkä, ei ne niitä, kukaan ei koskenut niihin rapuihin. Mä ajattelin, että näitähän voisi ottaa tässä välillä kanssa. Sitten niitä rupesi aukoilemaan silleen. Se on vähän semmoinen, ne oli pikkusen pienempiä kuin nämä Suomessa olevat ravut, mutta samalla tavalla ne niistä saa ne lihat irti, kuitenkin. Siinä ne oli tosi ihmeissä, että miten toi suomalainen tulee tänne ja osaa noita aukoa, noita rapuja ja syödä. Oliko sulla semmoiset kaulukset vielä, semmoinen rapu esille? Ei sitä. Ihan niin kuin tälleen sormi pelillä ne aukeaa. Niin siis ei se mitään kovin niin kuin kaunista hommaa se rapu. Joo, ja sitä tulee niin enemmän sitä roskaa kuin sitä lihaa syödä. Niin, ei sitä niin kuin ravusta tulee ihan semmoinen pikku suupalo. Ja... Joo, kyllä. Ihan niin kuin... Ja hirveän paljon tulee sitä jätettä ja se, sitä, jos ei niin kuin osaa oikein nätisti, niin sehän lentelee niin kuin sulla oli lentänyt nyt sitten. Joo, ei. Sehän lentelee sitten ympäri pöytää. Ja tämmöistä ravusakseen mä yritin jotenkin murskata ja sitten se niin kuin lipesi. Sitten. Joo, siihen, joo, se pitää olla niin kuin melkein erillinen lautanen, mihin laittaa ne roskat kaikki. Joo. Ja sen päällä niin kuin avaa ne ravut ja sitten ottaa ne lihat sitten sille lautaselle, niin sitä syö. Sehän voisi olla hyvä tämmöistä niinku treffiruokaa, jos menee niinku treffeilalaisen kanssa, niin grillikylkeä rapuja, siinä olisi semmoista niinku, mahdollisimman niinku porsastelevaa ruokaa. Ei mitenkään yhteen, mutta molemmat on semmoisia ruokia, että syöminen ehkä vesimieluita lisäksi, että se ei voi tehdä vaan siististi. Semmoisia niinku brutaaleja ruokia. Luuletko sä, että kaikki naiset aina haluaa syödä? No, luulen kyllä joo. Että kyllä niin kuin naiset tykkää syödä, kun ne... Kyllä ne välillä tykkää syödä. Pysyy hengissä sillä, että... Niin, mutta katsoppas... vähän ehkä liian paljon panostat tuohon, siis uskot tuohon syömisen taikaan. Eli se välttämättä naisille on se täysin se tärkein asia. Mikä naisille on tärkeä asia? Siis on monenlaisia naisia. Että eri, ei mä eri sanoa, että mikä on tärkein asia, mikä on ampurilaisilla käyminen. Mutta niin, naisista näkee sen, jos sille on hirveän tärkeä asia se syöminen, niin se on yleensä kyllä sitten aika erittäin painoinen. Se riippuu, niin nyt on tämä fitness. Etkö sä nyt ollut vähän sellaista niin kuin etsimässäkin, joka niin kuin ne hyttyset vetäisi puoleensa, niin ei tarvitsisi. Ei, kyllä on ollut niin kuin simpsakoita ehkä vähän nuoruutensakin puolesta, että en mä niin kuin lihavaa naista, niin kuin usiskaa lihavaa naista, tai vaikka olisi mukava luonne. Mutta musta on tullut semmoinen pikkusen tämmöinen pöhöttynyt kaveri, että sen suhteen tietysti pitäisi hyväksyä varmaan sen omatkin kehon muutokset, mitkä tapahtuu tässä aikuistumisen yhteydessä, mutta nyt tässä on pinnalla, nyt kun on päässyt katsomaan vähän tätä fitness-juttua, niin nehän syö proteiinia ja niin proteiinista ruokaa, että ei se syömättömyys tarkoita, kuka tahansa voi olla laiha, mutta niin kuin nainen voi olla muodokas ja niin kuin lihaksikas tai semmoinen niin kuin kurvikas, niin kuin hyvä säärinen, niin se vaatii semmoista vähän lihaksikkuutta, ei se laihuus yksinomaan vielä tavallaan tuo sitä estetiikkaa. Niin joo, kyllä. Mutta
tämmöiset nuoret tyttelit, niin nehän vähän ihanoi semmoista vähän fitness-hommaa. Tuolla vähän popsii raajuusta ja maitorahkaa ja käy kuntosalilla, että tosi läheltä pääsi seuraamaan sitä hommaa. Niin aika naurettavaa hommaa. Ja sillä tavalla, niin, syödään sitä proteiinia niin paljon, että niin kuin paino nousee. Se on vähän semmoista kriittisyys omaa kroppaa kohtaan. Se saattaa johtaa bulimian puolelle syömisessä. Anoreksiaan, sormet kurkkuun tai syödä mitään, että siitä saattaa tulla semmoista niin kuin vähän epätoivottua vaikutusta. Se kauneus ihan aika semmoinen erilainen kuin mitä miltä kroppa oikeasti näyttää. Ritaaminen ystävän tutkustuskon, sillä oli semmoinen aika pitkälle kehittynyt anoreksiaan. Joo. Ihan se aika laihankin kyllä. Mun mielestä se oli niinku tavallaan vielä ihan pituuteensa nähden niinku vielä siinä mielessä, että no laihahan se oli, mutta ei niinku ylilaiha mun mielestä. Kun mä sen viimeisen kerran näin, niin sydän lakannut vuorokinnosta. Joo, kyllä. Se on niin kuin, kyllä se vetää kuvan katabolisen. Ja kato, sitten toiset kropat tarvii vähän enemmän kuin toiset. Toiset pysyy laihoina niin kuin, ja sitkistelee silti ihan hyvin. Ja toiset sitten, jos ne menee semmoiseen yhtä laihuusasteeseen kuin vaikka esimerkiksi minä, niin niiltä loppuu sitten toi sydämen toiminta. Niin, mä oon niin kuin ihan niin kuin siinä justiin, että pikkusen ehkä alapuolella niin kuin suositusrajoillekin, niin kuin, että pikkusen niin kuin alipainoinenkin jopa, että se on niin kuin semmoinen. Sä voisit kokeilla syödä pizzaa joka päivä ja katsoa, miltä näyttää. Ei, mutta kun mä paskannan vaan aina enemmän. Mitä enemmän mä syö, sitä enemmän mä paskannan. Laita tulpa perseeseen, eikä paskaleeko toinen päivä. Niin, mutta ei se käy, se tulee sieltä läpi. Se tulee sieltä väkisin. Tulppa lentää kaaressa. ei se vorki semmoinen systeemi. Se vaan tulee. Mä tuossa nyt jo huomannut, että mä oon syönyt tuossa vähän enemmän nyt, kun ollut tässä et vähän. Sä oot syönyt mitään. Neuvoksena. Niin. Yhden makkaran ja yhden hodarin. Niin, no nyt, no tässä on kautta takapakkiin taas. Mä oon tullut takaisin tähän syömättömyyteen. Se voi laskea, lihapiirikka sisältää joku 700 kaloria mausteineen. Hodari on ollut semmoinen 500 kaloria, 1200 kaloria, tämä makkara oli 300 kaloria. Saat sitten plus alkoholista olla, mutta saat niinku ruokaa, saat ottanut niinku neljässä päivässä 1500 kaloria. Siis yli tonni. Se on niinku ihan saamarimainen määrä. Se on semmoinen 400 kalorin päivässä. Niinku se on niinku tosi pieni määrä. Se on ihan vaan, että syöt niin vähän, jotenkin saat laihan. Sitten tupakka ja kalja sitten niin edesauttaa sitä että sä niin pystyt niin tekemään. Jos lopetat tupakoon, niin se on saman tien 10 kiloa lisää. Tulee potrapoita siinä vaiheessa. Kato Heikki, kylläpä ne posket on pyöristynyt. Mä oon tässä vähän viime aikoina vähän sitä tupakoinnin lopettamista. Kyllä se saattaisi olla ihan järkeväkin ratkaisu, kun tässä on nyt ollut vähän kesäneuvos, niin sitä on sitä aikaa ollut siihen tupakointiinkin paljon enemmän kuin että kun kävisi töissä. Jos mulla on niin kuin rankka tuunipäivä ollut, niin en mä ole sitten käynyt, mä en käy ollenkaan röökin. Joo. Että ruokatunnilla sitten vasta. Että niin se. Eikä sitä semmoista nikotiinin tavallaan puutetta veressä niin huomaa silloin, kun on niinku tekemistä. Niin. Eli se
ei, jos, ei, ei tuu semmoista tarvettakaan mennä röökillä aikaa. Et kyllähän se sitten, kun tulee paussi, niin kuin ruokatunti tai joku, niin kyllä se sitten maistuu oikein hyvälle se röökin. Mutta, no. Mutta niin, tota, niin, ei niin kuin sitä tarvii. Kun normaali käytäntöhän on se, että kropassa se säilyy tunnin verran nikotiin. Niin veressä. Niin. Ja sen jälkeen rupeaa tulee taas tekee mieli uutta röökiä. Eli tunnin välein tupakoidaan. Mm. Se on niinku sellainen normijuttu. Johtuen siitä, että se nikotiinin tarve tulee sitten taas esille tunnin päästä, kun se on palannut ehkä maksassa tai miten mä tiedä sitten. Mutta tota niin, tunnin välein, mulla menee koko aamupäivä niin, että mä kerkeä käydä röökille, kun on tarpeeksi duunia. Joo, mun... eikä sitä tee mielikään, ei sitä huomaakaan ollenkaan. Niin kyllä se lopettaminen kannattaa, että just silloin kun tulee joku flunssa tai joku tommonen, on tosi kurkkukipeä ja muuta. Ja... Kuume on semmonen. Jos tulee kuumetta ja joutuu makaa sängyssä, niin silloin tulee kyllä sellainen. Että ei paljon kiinnostakaan tupakoimia. Se on ihan totta. Jos semmoista vähän pidempää viettää, niin siinähän se menee jo automaattisesti. Siinähän sitten taajuuskin säilyy, kun pystyy niinku käyttää vaippoja, niin ei tarvitse niinku usellakaan käydä. Siinä ihan niin, mukavasti. Joo, kyllä. Siinä joo. Aina tulee semmoinen 3 minuutin väliä taajuudet lähtee. Niin, onhan mulla sitten tuota, niin aina mahdollisuus käyttää näitä. Aikansa kutakin, ja siis sitä nikoretteja voi käyttää loppuun elämän, ainakin sitä kostaa sitten 4 milligrammasta, niin aika edullista se on kuitenkin siinä se nikotiini milligrammahinta taas palataan kilohinta juttuun, niin se on ihan kohdallaan. Ja kyllä niin kuin, että mä itse aloin rouskuttamaan sitä nikoretteja, ja se oli mukavuuden halu, että ei jaksanut niin kuin vääntäytyä parvekkeen, kun on kylmää viiva ja muuta, niin sitä niin kuin rouskutti ja sitten huomasi, että saattoi mennä puoli päivää ja sitten kun kävin röökillä, niin jotenkin huomasin sen, että jotenkin tämä nikoretta, siitä saa jotenkin paremmin ne kiksit. Joo, ja siinä on semmoinen juttu, että sitten jos vähän aikaa vaikka tämmöisen nikoretin varassa, niin siinä käy sitten helposti niin, että koska sekään ei mitään hyvää makusta ole oikeastaan loppukädessä myöskään tämä, mitä mulle toit se. Niin, no se on, mutta... Se lakritsijuttu, niin sekin, mä niin. Nyt otin lentokoneessa sellaisen, niin joo. Ei se mitään hyvää makusta ole. Eikö polta vähän kurkkua? Niin kuin joo. Kyllä se vie sen, niin kuin sen huvituksen siitä röökinpolusta kyllä aika lahjakkaasti. Sitähän siinä... pureksi helposti, kun normaali purkka, niin siinä pitää taukoja ja välillä laittaa poskeen ja jatkaa. Joo, se jotain sellaista. Annostella, että se jauhaa niin kuin... Mutta kuitenkin, niin siinä on se, että jos sellaista käyttää, niin sitten jossain vaiheessa tulee se tilanne eteen, että tota, kun menee röökille ja polttaa tupakan, niin siinä on tupakan. Niin joo, kyllä. Mulle on käynyt joskus. Joo, ja sitten mut tavallaan... Mutta ei niin kuin nikoreten takia, vaan sen takia, kun mä makasin sairaalassa. Sitten rupesin uudestaan tupakoimaan. Odottaa jotain sellaista niin kuin hyvää fiilistä, mutta sitten huomaakin jotenkin, että tuo on vähän tukkasempi olo. Jotenkin pystyy hengittämään paljon, jotenkin sillä on vähän semmoinen, niin kuin ei saa kunnolla niin kuin keuhkoon henkeä ja tulee jotenkin semmoinen vähän väsyneempi olo, ei tosiaan pirteä olo. Ja sitten kun polttaa se tupakat, olikin vähän semmoinen niin kuin väsyneempi olo, että se pystyy juomaan paljon enemmän pakon lopettamisen jälkeen. Ja sitten ennen kaikkea se ei maistu enää semmoiselta hyvältä, niin kuin mikä on tottunut, että se röki. Mutta kyllä tupakka aina niin kuin tuoksuu hyvältä, se on vähän kuin tämmöinen... Ei, kyllä siihen mulla on ainakin tullut se, että... Että se maistuu tosi paskalle. On totta kai, mutta siis sillä tavalla, sit, kun on polttamatta pitkään tupakan haju, joissakin tilanteissa voi olla vähän kuin joku tämmöinen just avattu kahvipaketti tavallaan, semmoinen hyvä aromi. Joo, sitä haistaa niin kuin sivusta. Niin, et sekin riittää vähän joku, ihan se perus, se jotenkin niin kuin aktivointi reseptoreita siellä niin kuin aivoissa. Että mä oon vähän sitä mieltä, että tota, niin, mä en workin niin. Haukotus tarttuu, se on todella outoa, että se tarttuu myös... Onko vaikka, katsoja? Jos vaikka lintu haukottelee, niin se tarttuu ihmiseen. Kaksi katsojaa. Onko 2-6? Mitä se näin ilman lukulaseja? En mä näe mitään, missä se lukeeko. Se on
siinä valkoista päällä, että se on vähän kontrasti huonoa. Tossa siinä. Aha, joo. Kyllä. Hyvä. No se noussut siitä kahdesta kuuteen. RTS ei vorki kukaan perkele. Et sä kutsunutkaan siellä. Onkohan Jerri siellä? Jerri. Voimasavu, voimasavu. Täällä OK 6 ne Emeli ja Jyri. OK 6 ei se ole täällä, silleen 70 senttiä. Ei ole. Okay. Ei ole kuin 2 metriä. Tähän mä sanoinkin jo, että täytyy porukalla niin kuin tuolla Jyväskylän kerholla, niin se täytyy porukalla niin kuin pistää kolehti pystyyn, että saadaan maralle sitten 70 senttiä, että se pääsee härnettiin. Vastaus oli sitä luokkaa, että viimeinen mitä tehdään. Että ei se saatana sinne vielä kastu. Mutta onko se jännä sitten, miten ihmiset hirveän julmasti liittoutuu tuolla tavalla, niin kuin toisia ihmisiä kohtaa tavallaan, niin kuin joku harrastaa. Kyllä se ärsyttää niin kuin VRH ja niin kuin LNT taas ja tämmöiset. Helposti niin kuin, niin. Ihan niin kuin tavallaan se, että miten julma se ihmismieli joskus on, että sillä tavalla, että sit halutaan niin kuin, sit saada yhteishenkeä siitä, että mullataan niin kuin toista henkilöä. Mm. Ja siis mä en halua lähteä siihen, joo. Sen takia mä pidin tänäänkin Maran kanssa, joo, kusua, joo, pidin. Se on vähän semmoista mielen heikkoutta, se on epäitsevarmuutta, että helposti tässä harrastuksessa käy niin, että tämmöiset niinku... Niin, mutta siinä tulee semmoinen yhteenkuuluvuuden tarve, että noi on parempia tyyppejä, ja mä haluan kuulua niiden mielipiteiden, mutta vaikka kyllä, mä itse olisikaan välttämättä niin, samaa mieltä. Niin, kyllä. Sehän siinä on se vitsi vähän. Tuolla kun joku vaikka niinku kuulee, että tässä on nyt Ohradio bändillä ja laittaa vähän virityssignaalia päälle, niin nehän yrittää saada hyväksyntää tavallaan siihen. Mut se on semmoinen, niinku tommonen luonne on niinku semmoinen heikko manipuloitussa oleva ihminen, että sitä pystyy tavallaan niinku halutessaan tommosen ihmisen saa tekemään vaikka minkälaisia tekoja. Joo, lähtee manipuloimaan kunnolla. Niin, no on se vähän tietysti. Omat rajansa kaikella on, mutta kyllä siinä semmoista niinku vireettä on olemassa tuossa asiassa. Se on oikeastaan se johtuu siitä, että on se yhteenkuuluvuuden niin kuin tarve. Johonkin joukkoon kuulumisen tarve. Se on monesti ihmisillä hyvinkin suuri. Ja se tekee niin kuin näitä vaikutuksia. Ja halutaan kuulua siihen joukkoon, missä on enemmistö nimenomaan, joo. Että väkisin omia mielipiteitä niin muutetaan sen mukaan, mitkä on sen suuremman väestön mukaisia sillä tavalla sitten, että voidaan olla yhteydessä. Ja silloin, kun sitten siinä suuressa väestössä jotain yhtä heikompaa mollataan, tai ei välttämättä heikompaa, vaan eri mieltä olevaa mollataan, niin haluamattaan lähdetään itsekin mollaamaan sitä heikompaa. Eli tämä on se, niin kuin se pointti tässä asiassa, ja se pitäisi aina pitää mielessä, että katsotaan nyt. Sitten kyllähän mäkin PRH:n kanssa pidän kutsua. Joo. Kyllä, ja kyllä. Sitten myös sen JPX:n kanssa, ja sillä tavalla, että en mä halua mollata. Kyllä mä voin vaihtaa juttua, mutta jos sitä monta kertaa sitä juttua ei sitten riitä oikein, kun se on sellaista terve ja morjesta. Tyyppistä tarinaa, ettei siinä ole välttämättä niin sisältöä, niin se ei ole kiinnostavaa semmoinen kusonpito, mutta voidaan sitä morjestaa kuitenkin. Niin se on osoitus siitä, niin, että... osoitus siitä, että minä hyväksyn tämänkin persoonan periaatteessa. Erilaisuus. Onhan mä nyt tietysti vähän vittu. Niin kyllä sä olet sitä pummiksi sanoa ja muuta, mutta... Sen muistaa vielä. Niin kuin joo, sen se aina sanoo kyllä sitten, että... Joo. Sähän miljonääri, ettei... Niin, nyt sä on miljonääri, perinnö. Perintö. Markkamiljonääri ainakin, jos et euromiljonääri, niin markkamiljonääri. Niin, perintö herrahan se on nyt. Joo. Nykyään, että sä lähti.
Tää lähti kokonaan, sitähän lähti sosiaalituetkin pois, kun se sai. Mutta Tapio on sanonut, että mutta kun mä en jaksa muuttaa. Mä en jaksa, että totta kai mä omistan tämän asunnon, kun mä asun täällä. Sitä se on sanonut monta kertaa. Totta kai hän omistaa sen asunnon, kun hän asuu siellä. Niin, eikö se ole se entisen muijan asunto se? Niin, kyllä joo, sen en mä tiedäkin. sen perikunta omistaa se tietää, että edunvalvoja hoitaa. Niin joo. No siellä on tiukasti 6 katsoja, että hyvä homma, jatkukaa vaan samaan rataan ja osallistukaa makkarakeskusteluun. Seuraavana vaiheessa sukkien jalkaan laittaa tukkien suoruuden, sukkien tuoruuden. Siellä varmasti on tämä ampiaispesän tsekkaus. Menepäs katsomaan. Tuu katsomaan millainen ampiaispesä. Just tänne striimille, että siellä on varmaan ampiaispesän tota. Mä laitan kuvausalon päälle, niin one moment. Siinä muuten pyörii niitä edelleen. Ja mä laitan rotsi. Totani, suojaa vähän tuossa kehoa. Käydäänpäs katsomassa tilanne. Minä alkaa vasta pörräämäänkin siinä. Katsoppas, kun se kääntyi väärinpäin. Sä kävit siellä, joo okei. Okay. Olisit... Mä avasin sen luukun nyt ja siinä on nyt aika moni. Se ei kovin lähelle välttämättä kannata mennä. Mulla on zoomi, onneksi. Kato. Tommonen. Ois aika vittumainen mötikkä ihan suoraan sanottuna. Ihan satana iso. Nyt ollaan siellä vihaisia, että niin, kato, kun se on kääntänyt väärin päin, kato, se suuaukko on nyt täysin toisinpäin kuin ne olisi halunnut. Ja kuinka ne on sen rakentanut. Niin. Mä kuuluuko täällä? Pörinä kuuluu. Se kannattaa muuten kiertää vähän kauempaa, joo, toi pesä. Toi on samaa koko luokkaa kuin se oli, mistä ne pari pisti mua silloin. Aikamoisen möntin rakentautuu. Mut siinä voi käydä niin, että ne hylkää sen, kun toi kääntyi väärin päin. Eikö ton saisi jollakin jollain lakkapullolla ja jollakin standardilla niin polttaa sen pois tuosta, vaikka se vähän kärventii tuosta, mutta saat sen pesän pois. Saishan sen varmaan. Tää tulee sen vaan siinä. Sillähän ne niin kuolee ja savustuu pois. Niin, mutta niitä on tuossa ympäristössä koko ajan niin paljon, että ei tuohon uskalla oikein lähelle mennä. Kun ne suojelee pesäänsä, niin ne. Niillä on nyt semmoinen puolustusvietti päällä. Otapa, ne heräs äkä. Sä sanoit, että ne nukkuu yöllä, ettei tässä niin, mitään. Niin, ne pitäis nukkua, toi Simo on sitä sanonut. Ei tuo nukkumiselta vaikuta. Nyt vähän niinku... Voi sammuttaa tämän valon, ei sitä ei tarvita tässä nyt. Mä joudun vettää tää röypin tänne. Tänne en mä uskalla mennä tuohon tuhkakupillekaan kyllä nyt. Mutta se voi jättää yöksi tolleen, niin se voi olla, että se on aamulla vähän rauhoittunut se meininki siinä. Jos ne rupeaa hylkäilemään sitä pikkuhiljaa sitä pesäänsä, niin... Aurinko nousee. Ei niin. Se tuolla alhaalla ollutkaan, että... Ampiainen kävi ihan tuossa niinku tsekkaamassa. Joo. Nekin ymmärtää,
nyt on sun tuossa... kannattaa mennä tuolta toista kautta sinne. Joo. Sinne jos meet, niin jätetään se tolleen auki nyt, katsotaan mitä tapahtuu sitten. Voi olla, että huomenna siinä on ihan rauhallista jo. Joo, ei tossa kyllä grillaa vaan pysty. Ei oikein mielellä. Hyvä pesä. Tulee vähän tämmösiä paukamia kaalia tota. Ai, tuli tämmönen. Joo, no. Kato, se varmaan kun se kääntyi väärin päin nyt niiden pesään, niin nyt ne on niin kuin vähän ihmeissään noin ompiaiset, että ei oikein tiedä, miten pitäisi toimia. Se voi olla, että se ei koko pesä ei vorki, jos se on tolleen väärin päin. Ja munat niin kuin menee niin kuin niin. Pyörii jotain siellä. Semmoista. Voi olla, en tiedä. Mutta niin pörinähän siinä kyllä käy. Joo, niin käy. Kuinka lähelle tätä uskaltaa mennä kuvaamaan. En kyllä tän... Nyt se lähti käyntiin taas. Nyt saatiin tuota, niin taas uusi lähetys käyntiin. Tämä lähetys on tuota, niin teemaltaan ampiaispesä. Tässä on tämmönen pieni ampiaispesä tullut tähän totani, Heikin bussin totani, kylkeen. Tämmönen, vähän niin kuin finni. Siis hävittäähän se kyllä pitää, mutta mä en tiedä vielä sitä tapaa, että millä. Katoppas, kun se on, mä en tiedä onko mulla täällä semmonen. Itikoita ei ole nyt ihan älyttömästi ei tässä. Semmoinen kaasupuhalin, semmoinen pieni käsikokonen, niin semmoisella kun menisi tohon, niin voisi pöhöttää sen varmaan aika lailla hyvin tulille tosta, mutta ei nyt taida olla semmoista takataskussa. Tässä on nyt tämä tippu yhtäkkiä tähän kahteen, että olisiko niin, että tässä on jotain tyyppiä, niin tota... Tähtöinen vittu. Pitäisikö se yksi kalja vielä ottaa? Kyllä varmaan tonne käyn kuitenkin piipaina tuolla 99. Käyn siellä vaikka, käyn vaan. Vaikka saman tien. Sehän on viritetty. Laitapa se ovi kiinni. Sehän on viritettynä sinne. Mä en tuu sinne enää. Mä lähden nukkumaan tästä. Ehkä mä lähden kusealla vielä ja sitten tuonne tuota... Peito alle tuonne taustalle. Tässä vorkitaan täysin aurinkoenergialla nyt sitten näköjään. Nämä valot on täällä. Virta riittävän tähän hommaan. Joo, nyt se on niin kuin löytynyt semmoinen sopiva homma. Niin huomaan sen, että tässä kun näitä kuvakulmia asetetaan, niin löytyy silleen kerrova se oikee. Laitat se itse pois päälle. Joo. Mitä vittua mä tässä jakson päällä. Tähän rupee tuntuu työtä. Ihan hyvän kokoinen ampiaispesä. Joo. Millähän sen poistaisi? Olla vittumainen homma. Sitten pörrää siinä puolipäivää. Tässä on 3. Mähän kävin silloin, kato, kun ne pisti mua siellä tuolla mökiin tuolla siellä. Kun mä niille tikkailla kiipesin, niin mä kävin hakemaan faijalta hirvikivää ja ammuin sitä pesää muutaman kerran. Sitten tuli vaan yksi reikä siitä. Näki niin kuin suoraan maasta, kun katsoi, niin näki siitä se, että se meni vaan niin kuin, ei se ajanut se pesä. Aja, joo. Sitten mä yritin tähtää siinä. Se oli tehneen kuitenkin. Sitten. Joo. Sitten mä tähtäsin vähän ylemmäs siihen, mistä se pesä oli niin kuin kiinni siinä oksassa, niin siitä se tippusi. Tai meni niinku ihan saamarin säpäleiksi sitten ja hajosi. No
Puoli päivää ne siinä ympärillään pörräs, mutta sitten ne hävisi jonnekin moisen. Joo. Et se on semmoinen puolen päivän juttu. Sitä mä ajattelinkin, että tuo voisi olla paras niin kun tiputtaa sitten, kun lähdetään täältä sipuuseen. Jättää se tohon sitten auki. Että tota niin. Kato, ei tarvitsisi olla tässä lähettyvillä sit, kun ne on äkäsi. Joo, ja kuinka kauas ne hyökkäilee sinne. Siinä kun sana leviää, tulee se viesti, että nyt pistäkää, että hän kaikki kopioi. Niin, joo. Parempi olla vähän kauempana noin suuresta pesästä. Tämä on kahden nyrkin kokoinen perkele. Joo, eikö se yleensä vähän pienempiä? Joo, vähän yhden tiputin meillä kotoa. Nyt tuossa toista viikolla. Oli ulos kerennyt tekemään, mutta siinä ei ollut kuin varmaan pari ampiaista vaan. Joo. Se oli semmoinen tuommoinen 3 sentin kokoinen pesä. Mä tiputin sen jälkeen heti kiireesti juoksin sisälle karkuun. Joo. Ja katselin ikkunasta sitten, että mitä siellä tapahtui. Niin ei siinä ollut sen kummempaa liikennettä. Ja se pesä tippui sitten semmoisen niin kuin puukehikon semmoisen niin kuin hyllyn raamien niin kuin taakse sinne ihan seinän viereen. Niin kuin terassin lattialle. Joo. Niin, sitten mä menin jotakin sitä autoremppaa tekemään ja muuta, niin tulin takaisin kotiin, niin katsoin, niin onko se, mitä siellä nyt tapahtuu. Niin ei sitä pesää ollut enää missään. Siellä oli tämmöinen korpin sulka oli siellä. Ai, joku oli vetänyt hunajan. Olisiko saamari käynyt kato korppi nappaamassa sieltä niin kuin jonkunlaisen evääsi. Tuli mieleen, kun se on semmoisen kaapin välissä vielä, että korpillakin on ollut vähän hankalaa mennä sinne, niin sieltä oli käynyt nappaamassa varmaan, näytti siltä. Mutta en tiedä, onko näin käynyt, mutta pesä oli hävinnyt ja korpin sulka oli siellä. Okei. Sä niin kuin tunnistat korpin sulaa. Niin joo, kato, meillä on niitä korppeja on siinä, mun antennit aina. Missä? Siis Siellä. Niitä sulkia ne näyttää levittelevän siihen terassille ympäriinsä. Eikö aika ovelia, älykkäitä lintuja, että hän varastaa. Joo, ja sitten ne tekee sellaista. Kato, meillä on pähkinäpuita siellä. Niin ne käy hakee pähkinöitä, no, nappaa sieltä. Niin ei ne saa niitä, kato, nokallaan auki. Niin ne korkealta tiputtaa meidän terassille semmoisen pähkinän, niin sitten se menee rikki se pähkinä, niin ne hakee sen sisällön käy noppaamassa siitä, niin ne kuoret jää sinne. Joo. Siitä tietää, niitä pähkinän kuoria aina, varsinkin loppukesästä niitä on paljon siellä. Okei, joo. Sä oot nähnyt, kun ne tipahtelee. Joo, ja kuuluu se, kun kolahtaa siihen, kun se tipahtaa, niin sitten käykö lopse käy vaan, kun se käy sieltä se hakee sen. Ja ne on kyllä aika älykkäitä. Sitten ne on tottunut siihen, että tota, niin, kun mä menen ulos ja mä näen, että niitä on monta kertaa pariskunta on siellä antennilla, niin teen näin, niin kuin olevina heitä jotain siihen suuntaan, niin sitten ne lähtee. Joo. Ja mikä oli parasta tuossa pari vuotta sitten, niin oli aika hauska juttu, kun tota, niin, mulla oli se punainen Toyota, niin mä sillä tuli kotiin ja niin mä huomasin, että ne on siellä antennilla. Niin mä jo alhaalta heti autosta astui ulos ja huusi heti sinne jotakin tuommoista, että ne lähti vittuun siellä. Niin sit mä huomasin, että siinä kävikin niin, että tota, niin, muutaman kerran kun teki sen tempun niin, ja ne aina häippäs sieltä sitten, niin sitten mä huomasin, kun mä ajelin siitä kotiin, mä kattelin antennia, niin sieltä ne huomaa, ne näki jo sen auton. Kato, toi punainen Toyota tulee, niin ne lähti automaattisesti niin pois. Ei tarvinnut yhtään mitään tehdä. Ne tiesi, että nyt toi tulee kohta huutaa. Aika saamari älykkäitä. Osasko ne yhdistää siihen autoon? Uskon näin, että näin on täytynyt olla. Aika hauska juttu. Se tapahtuu niin monta kertaa. Joo. Siis monta kertaa mä niitä aina hölysin heti autosta, kun astui ulos, niin heti niin kuin
Huusin sinne, niin ne lähti vittuun sieltä. Sitten ei tarvinnut kuin ajaa niin kuin tulla autolla siellä. Mitäkään naapurit on ajatellut, kun se parkkipaikalla mölisee, niin kuin ei, mutta kyllä ne on kuitenkin sellaisia, että ne tulee aina vaan uudestaan sitten kuitenkin. Joo. Että nyt kun mä oon ollut kotona vähän enemmän, niin kyllä niin ei mun tarvii enää oikeastaan mennä niin kuin näinkään tekemään, kun mä vaan menen ulos, niin ne jo sitten lähtee sieltä. Joo. Siinä asustelee monta. Niin lisääntyy kuin kaniinit näköjään sinne. Sitten tulee aina uusia ja ne ei tunne niitä systeemejä, ettei tuolla antennilla tarvii olla pökkimässä. Sitten ne joutuu niille opettamaan ne uudet systeemit. Sitten mä huomasin sen, että sitten kun menee sinne, niin ei tapahdu mitään, mutta sitten kun näyttää näin, että niin kuin olisi heittävinään sinne jotain, niin no. Sitten lähtee. No. Kai ne niin kuin älyää sen, että joo. Nyt se niin kuin meinaa niin kuin pommittaa meikäläistä, niin lähdetään vittuun. Nyt taas kaatuu toi systeemi. Ei, nyt tuli joku viesti. Sun pitää ottaa se tonne hamsäkkiin nyt sit yöksi mukaan, kun voi rullaa vaan koko yöksi. Niin, en tiedä jaksaako sitä ottaa sinne sitten. Tää pikkusen lonata välillä, koska siellä on se hamsäkki, se on se perustus. Ahaa, joo. Mut voihan sen tästäkin laittaa tonne järvelle näyttämään koko yöksi. Tai siis aamu. Nyt se valkenee. Niin. Riittääkö se akku? No, jos ei sitä ole, niin eihän se riitä. Sehän pitäisi olla huomenna virkeänä, kun sitten jos mennään sitä sinne halliin katsoa niin. Niitä muitakin muskeleja. Laittaa 100%, niin sen kanssa tuon virta lähtee lataukseen. Joo. Tuosta riittäisi kyllä tunti tolkulle, mutta tuo kännykkä ei vaan niin lataa riittävän nopeasti. Se kuluttaa enemmän kuin se. Joo. Joo. Jaksaa ladata. Yhteys tuonne. Niin, se jatkuvaa niin kuin tykitystä. Suunnitelma. Niin se useastriemi on. Onko se niin, toinen? Niin, se on molemmat on nyt päällä periaatteessa. Joo, kaksi. Kuitenkin tämmöisessä kenttäolosuhteessa. Niin. On se hieno. Mun mielestä tää on täysin pelissä. Kyllä se on. Tämmöstä pitäis olla. Onneksi saatiin siveellisyysasiat hoidettua tuossa saunareissulla. Sitten menee jääviä ne jokin tallennuksiinkin siitä. Joo. Oli mulla semmonen, kun yritin sitä, tai jotain siellä saunassa yritin käydä kuvaamaan sitä makkaroita. Siinä tilanteessa. Pikkusen vähän epäyttävän suuntaan tuon kännykkä. Tällainen probleema. Niin, mutta mä en ollut siinä paikalla. Ei, se oli ihan minä itse. Mä luulin, että se sammu. Toikin joku muu tämmöinen häiriö. Jotenkin mä muistan niin suoraan saatoa kuvata jotain kasseja. Sehän näkyy sitten, sehän voi jälkikäteen sitten katsoa. Joo, siitä voi tehdä ihan tämmöisen video sitten. Tässä tarkistellaan makkaroita. Mikäs makkara se nyt tässä näkyy? Se onkin prinssinakki näköjään. Mä muistan joskus, meillä oli katsottu niitä makkarapusseja niin tuolla siellä kiukaalla. Ja sitten se mun pikkuroidi oli 5 vuotta mua nuorempi, niin se oli ihan semmoinen pikku skini. Niin sitten telkkarissa oli joku semmoinen mainos, että mies katso housujasi, vetoketju on auki, tai miten se meni se mainos, jotenkin silleen se meni muistaakseni, en muista mikä mainos se oli, joku tekstiilimainos tai joku semmoinen. Kuitenkin niin semmoinen pyöri aina telkkarissa, niin sitten se
Makkarapussi oli revennyt ja sieltä paistoi ne makkarat sitten tuossa, kun istuttiin siellä koko perheellä tuolla samassa saunassa. Niin pikkuproidi näki sen, niin se sanoi, että hei mies, katso housujasi. Sepalus on auki. Niin se meni muuten, joo, se mainosi silloin aikoinaan niin, telkkarissa. Niin. Sanoi niin kuin se näki sen, että makkarat paistoi sieltä. Niin, ja sitten ajattelet, että semmoinen joku 5-vuotias, niin miten se tollasen saa päähän. Ai se oli niin nuori. Joo, tosi nuori. Nyt se oli tosi huvittava juttu, että miten tollainen noin pieni kaveri voi niin tollain. Oiko se oikeasti yhdistää se, mutta niin, ilmeisesti. Joo. Siinä on numero muuttunut 2-3. Kyllä. Tässä on puuron keittiä, että seuraa tätä rinkulaa tässä netissä. Niin mehän voitaisiin mennä se G5RV osentaa meidän faijalle tuossa huomenna. Siinä olisikin projektia. Sähän voit sitten samalla tavalla, kun täällä kutosissa on vissiin tapana, että porkitaan toisen kuolleen, niin kun saadaan oma kutsu. Sähän voit se... Radio amateur. Se ei, mutta siellä ei ole mikrofonia eikä siinä ole, se ei vorkitse radioa. Sille pystyy vaan kuuntelemaan. Mutta se on varmaan helppo joku juttu katsoa. Ei, kun siitä on poveri pistetty pois päältä ja sinne on katsoi kuin poverin nappula. Otikka. Ne on väännetty siitä pois päältä ja sitten ei ole mikrofonia. Niin, mutta eikö se ole? Siis mä tiedän tämän asian, mutta sä et kierrosta hänet. En. Onko sun semmoinen olo, että se on tavallaan, että sä niinku, halusit se, että se niinku tulisi ääneen, vaan sä tavallaan yrittää vähän sillä tavalla, että me katsotaan, miten se tulee. Eikö siis mä oon aukutunut sen hänet? Niin okei, okay, joo, se on ihan siinä. Mikä este? Sehän vaikutti erityisen kiinnostunut, että hän tulee täällä käymään ja kuuntelee oppii vielä lisää. Mun mielestä tulosin sille sen ICOMin 735 manuaalin, jos löytyy saksaksi vielä. Niin. Löytyy varmasti. Joo. Ja sitten tuommoinen taajuustaulukko, että voi laittaa sitten niin kuin LSP, USB ja taajuusalueen, missä löytyy mitäkin. Ja muutama joku rinkulataajuus. Niin. Saa paljon enemmän irti vielä. Niin, inspiraatio. Joo, se antenni pitää laittaa semmoinen 2 metrin johdonpätkä. Jotain kuuluu. Että joo, mutta tuossa kun me tultiin, niin sehän kuuluu mun sormellakin jo kuuluu. niin, kyllä joo. Kyllähän se nyt sen tietysti kuuluu, mutta ei se ole ihan sama asia, jos mitään joku G5. Veikkaat, että se vetää paremmalla sinkulla. Mulla on ollut tuolla joskus G5. Se vetää paremmalla sinkulla kuin tämä longvarisella G5. Ei vedä. Pailapeissa läpi nopeammin ja paremmin. Saatana rupeaa tuommoista paskaa jauhaa. Mä oon niin paljon nähnyt vaivaa, tuossa on yksi sormikin mennyt tuossa hommassa. Toi on niin hyvä antenni, että parempaa ei voi olla olemassakaan. Tuollahan menee järven pohjassa niin kuparilankaa tuonne vastarannalle asti. Tolppa kengillä, kun vielä tuonne ylös joku neekeri pitäisi saada niin tuonne syöttöpiste, kun saisi vielä tuohon tolpan nokkaan. Niin se olisi siinä. Mulla olisi tossa semmonen rissa tommonen, minkä voisi viedä sinne ylös. Niin sillähän se on helposti, sä voit laskea sen. Niin kun kato vetää se sinne ylös, voisi vetää niin kuin niin. Jollain vaijerilla tai jollain. Toisaalta se on vähän tämmönen snowperi, että se pikkusen alaspäin laskee. Että sehän ei, mutta se nousee pikkusen aika tai... pirusti vielä, jos sen tuonne 11 metriin 12 metriin. Niin. Kun se on nyt 2 metriä. Joo. Mutta on toisaalta, niin kun tämä laskee, tämä rinnet on alas, niin se siinä mielessä. Niin... Syöttöpisteessä on kuitenkin isommat virrat, että sen niin kun syöttöpisteen korkeus vaikuttaa eniten. Riippuu bandista. Mä en tiedä, ton mittaisella antennilla, niin mä luulen, että 160 metriä, niin se suurimmat virrat olisi 160, niin tuolla vastapäässä. Ja mutta se on erotettu sieltä niin, että siihen ei pääse kukaan lapsi koskemaan, jos mä purkin täällä.
Joo. Okei, miten? Se on niin siinä on vaijeri siinä ja semmoinen joku muna eristi. Joo. Et se on niin kaukana, että siihen ei pääse käsiksi mitenkään. Niillä ei mitään laitureita tai muuta tuossa lähellä. Ei, tossa ei ole. Kyllä siellä joku marjanpoimija saattaa liikkua. Joo. Se on niin kuin ihan kalliovan reikä porattu ja siihen laitettu kiinni. Joo. Se on siitä kiinni sitten tuolla päässä. Hyvin se on pysynyt nyt 2 vuotta. Niin kyllä siihen niin kuin toimii. Kyllä niin, niin kuin tässä on tällaisia myrskyjä ollut, tuommoisia isoja puita kaatanut, niin se vaan pysyy tuossa. Joo, on sekin siinä sitten kyllä semmoinen niin kuin se, että ei välttämättä se, että kuinka ylös saat, vaan että mikä se on se semmoinen sääkestävyys, semmoinen niin huolto niin kuin vaatimukset. Se yksi LEG, niin sillähän jatkuvalla syötöllä on niin ongelmia ja kattia. Niin. Ja niin vaurioita. Joo, ei, tämä ole pysynyt hyvin. Mutta tuossa on toisaalta semmoinen juttu, että jos tuohon kaatuu päälle puu, niin se revähtää. Niin joo. Ratkeaa. Niin, se tippuu vaan tuonne järveen, eikä se ole sen kummempaa. Ja sen jälkeen se ei haittaa siellä ketään, se on vaan järven pohjassa sen jälkeen. Joo. Että hyvä vaijeri menee vaan, tai toi lanka hyvää hukkaa. Jos ei sieltä saa ongittua uudestaan, niin onnistuuhan sekin tietysti. Mut voihan sinne uudenkin käydä laittamassa. Niin. Nyt jos sinne autolla kerran pääsee sinne mökille asti, niin mä voin käydä vähän tutustumassa niihin ihmisiin. Niin. Tässä sitten kun ollaan noisia polkeita hoidettu. Mulla on toi mopo tuolla takakontissa, niin mä voin ottaa sen ja käydä siinä pöräyttämässä ja sanomassa morjekset, että mä oon se kaveri, jonka se lankautuu. Niin. Olisihan ne muuten ottanut muuhun yhteyttä. Ihmiset on kyllä herkkiä. Niillä on kato yhteystiedot. Tai ei mitään radiohäiriöitä tämmöisiä, niin joku televisio päättyy. Se oli kato ne aikaisemmat, kun asuu tossa, niin ne sanoo. Mä laitoin sitten, kun sain luvan laittaa ton, niin sitten ne sanoo, että niin ne on jotain semmoista, mikä kesäradio. Ularadiossa niin ne on kuunnellut semmoista jotain kesäradioa. Totis. En mä muista, mikä sen nimi. Joku semmonen ularadio lähetin, mikä toi on vorkkiivaa kesällä. Joo. Niin ne sanoo mulle, että sen jälkeen kun mä olin laittanut tuon antennin, niin se rupes kuuluu paljon paremmin heille. Okei. Okay. Se voi olla, että se jotain vähän maatasoa anto sinne heijastusta. Joo, kyllä se rupes voimaan. Niille keittiöradio rupes kuuntelemaan. Heti kun laitoit sen, niin se alkoi kuulua paljon paremmin, kun se on aina kohissu, eikä sitä aina sitten niin voi... Aika hyvin, ne on vaan tyytyväisiä niin, erityisesti. Joo. Sanoo, että näin kävi. Joo, okei. Ja saattaa sinne olla ihan oikeastikin vaikutusta, että se on niin kuin jotenkin heijastunut tai toiminut maatasolla. Heille niin, että ne signaalit on sinne mennyt paremmin sitten siihen kehittiradioon. Hyvinkin todennäköistä periaatteessa, jos siinä kerran näin oikeasti on käynyt. Onhan se tietenkin niin, että jos nuo uudet omistajat tuossa mä löytyttämään siitä, niin se on, että se joutuu poistamaan. Antenni, mutta niin. Kyllä mä uskoisin, että kyllä se nyt saa olla siinä. Katsotaan mitä ampiaispesäälle nyt. Kun sinne pääsis... Mulla on saattaisi olla kyllä semmonen tulipärväke täällä jossain. Millä sais sen kauempaa vähän niin kuin poltettua sen ampiaispesän. Se voi olla, että siinä automaattisesti muutenkin loppuu liikenne, että... Nyt on tää vene tästä. Puki.
Joo. Jaahas, tässä on sitä pikkuhiljaa lähteä tuonne itikkohäkkiin. Mikä vorkki? Vorkki. Joo, on tää. Ei mennyt lukko. On siinä vieläkin vähän meininkiä siinä pesässä. Joo, ikään tosta varmaan ohi kävellä. Mä käyn tsekkaamassa. 99 huutaa vielä. Tuo ihmeessä joo. Tästä varovasti. Kato, siellä. Vittu mikä pesä. Askel vähän tiheentä tuossa kuitenkin. Tää vois melkein, kun tonne menee, niin sulkee sen luukun, koska muuten nythän niinku ne itikat ei ole niinku houkuteltu tuonne. Niin sulkee ove ja luuku, sit se on niinku valmis. Mieluummin paskahaju ja luukku on kiinni. No ovi vaan äkkiä kiinni. Mistä se ovi? Ovi tässä menee. Ei täällä ole hyttysiäkään. Tässä on yksi ero. Täällä on vitun kylmä. Se on ihan ok, mä oon tottunut siihen. One viewer. Mitäs tossa streamissä lukee? Täällähän näitä rillejä onneksi varastossa. Onko sulla niinku paperipussi? Mulla on nippurillejä tuolla jossain. No, lähtee vorkki. Siirrytään nyt sitten tähän normistriimiin, uustriimin puolelle, että tämä kännykkä menee nyt lataukseen. Kiitoksia seurastanne ja huomisiin.